Tämä on palautteeni sairasjaksoltani pussista. Jos suolisto syöpä pääsi iskemään, älä mieti asiaa pitempään. Osoite HUS, kerros 14, ei sellaista paikkaa oo toista. Sua hoidetaan, sua rohkaistaan ja sanotaan, et ala liikkumaan. Yksi pieni elefantti marssi näin, aurinkoista käytävää eteenpäin. Yhden päivän saat huilata sit, fyssari nostaa sun punkasta. Koko henkilökunta sua huomioi ja ilottaa kaikella minkä voi. Ruuat runklaa sun mieleiseksi ja huomauttaa, pysy sen ystäväksi. Niin kauan minä tramppaan tämän osaston käytävää, kun kenkäni pohjat kestä. Ja nehän kestä. Kun sulle kaikki avaimesti kerrotaan, ei mikään jää sisälle kalvamaan. Nyt kotona mä teitä aattelen ja ohjeita kaikkia muistelen. Te tilanteen käänsitte hyväksi, siksi minunkin on tehtävä parhaan. Siis liiku, älä jämmätänemään. Liiku, lähde kävelemään. Mut päätä itse minne sinun jalollasi kävellään. Kiitos kaikille.